multa on toivottu semmosia, tai siis 4 eri videoa, eli on toivottu taas uutta tämmöstä höpötysvideoa. Ja sit multa on myös toivottu semmoset videot, että missä mä näytän, että miten mä oon tehnyt ton rampin ja ton tason. Ja sitten, että mä kertoisin vinkkejä, että miten sisustaa iso kompparihäkki. Olis mä päästän kanit täältä pois. Mun tuli amppari tuohon kameran näyttöön. Ja mä nyt näytän muutaman uuden asian. Apua! Ampiainen on ihan naamassa kiinni. Kiipee naamaa pitkin. Oi, nyt se häippäs. Mä en yleensä pelkää ampiaisia, mutta mua häiritsee, jos tulee noin lähelle naamaa. Niin tää pupujen juoksuaitaus on laajentunut. Se menee tuolta kuusia tonne seinään, että on nyt isompi. Ja sitten ehkä kaikista isoin muutos täällä meillä on se, että meidän kanien kanssa asustaa tällainen pellaneiti. Pella! Tää on siis se naksu, joka on meillä hoidossa, mutta sen nimi muuttui. Koko nimi on, tai muuttui niinku, se on Pella Sapadilla, mutta me kutsutaan sitä Pellaksi. Se on mun siskon kani, mutta se asuu meillä, koska sillä tuli niin pahat allergiat. Se on vähän arka tyttö vielä, kun noi ei oikein, tai Pella kun toi Dolly kiusaa Pellaa välillä, niin se on vähän arka, mutta se on jo tosi rohkea. Mutta aloitetaan nyt ekana näillä tasolla ja näillä, että miten nämä on tehty. Eli tämä ramppi on tehty ihan vaan tälleen, että on lauta ja siihen on laitettu tämmöistä terassimattoa muistaakseni nauloilla kiinni tähän. Ja sitten täältä on ruuvattu kiinni tommoset kakkoset tähän lautaan. Ja sitten nämä on tuossa seinässä, tai tosta noin tuohon seinään laitettu kiinni näistä, niin tää pysyy tässä. Tää ei ole tässä tasossa ollenkaan kiinni. Tää on tosi tukeva näin. Ja sitten tää taso on vaan vanerista tehty silleen, että vanerista on leikattu sopivan palainen pala tuolla kuviosahalla. Ja sitten siihenkin on laitettu tätä kakkosta tälleen ympäri. Ja sitten se on tältä puolelta tämmöisellä tolpilla, pysyy ylhäällä. Ja sitten täältä se on laitettu ruuveilla kiinni tuohon seinään, että tuolla ei ole noita tukipuita. Ja tääkin on tosi tukeva, että tää ei tästä liiku mihinkään ja tää on kestävä. Että tästä näkee hyvin mun taidon saaton. Näistä tuli vähän väärän kokoinen. Ja tosta meni tolleen huti, mutta tää on toiminut kaneilla tosi hyvin ja tää on ollut kiva taso. Et nythän tää tulee, kun Pella tuli tänne, niin tää laajentuu, eli tää menee taas tonne vanhan kanilan puolelle, että tästä poistetaan yksi ikkuna ja sitten ne pääsee niinku täältä ylätason kautta sinne, että joko noin tai sitten, että tähän tehdään moottorisahalla reikä ja ne pääsee sitten, että tulee suurentua. Ja sitten mä oon alkanut vähän miettiä sitä, että jos ne asuis talven täällä, mitä te pelästyitte, että jos ne asuis talven täällä ulkona, kun mä lähden siis tonne Hyrjälle opiskelemaan eläintenhoitajaksi, niin sit nämä eläimet jää tänne aina viikoksi, että ne vanhemmat hoitaa niitä. Ja sit mä oon miettinyt, että jos ne asuis ton talven ulkona, niin sit niille pitäisi myös laajentaa tonne semmonen lämpökoppi. Mutta tämmöistä asioita meillä on muuttunut. Ja siis siihen ison kompparihäkin sisustamiseen, niin mulla on mun mielestä sitä ei kannata sisustaa mitenkään tai yhtään sen erikoisemminkin kuin pientäkään. Eli jotain perusnakerreteltavaa, kaiveltavaa ja sitten koppeja ja tämmösiä. Että kannattaa käyttää se tila hyödyksi siinä. Että jos sulla on kerran iso aitaus, niin ei sitä kannata sitten täyttää kokonaan kaikilla mökeillä ja semmosilla, vaan antaa sen tilan sille kanille virikkeeksi silleen, että se saa sit siellä juosta. Et voi vaikka laittaa jotain mattoja pohjalle, ettei tassut liuu, jos on jossain sisällä. Ja että käyttää sit sen tilan hyödyksi. Mutta meille ei siis kuulu tän erikoisempaa. Ja ai niin, mun piti näyttää tääkin. Et täällä kävi
irtokoira vähän rikkomassa tätä kanien häkkiä. Onneksi tää oli tarpeeksi turvallinen. Et se oli repinyt nämä laudat hampailla ja nämä on tosi kovaa kiinni, että mä en saa vetämällä itse irti näitä ollenkaan. Sitten tää verkko, niin se oli purrut tän rikki. Sitten se oli ton pressun rikkonut ja sitten noi kompparit sisäpuolella niin pelasti kanien hengen. Että tällä puolella vähän tehtiin tuhoa. Nyt siinä on tommonen uudet laudat siellä ja siinä on tommoset mustat jätesäkit korvaamassa nyt sitä pressua, niin suojaa sit tuulelta ja semmoiselta viimalta. Ja sitten mä voisin näyttää täällä on kanit viettää hyvin paljon aikaa täällä ja tässä on siis tämmöset, koska tässä on semmonen romukasa. Tässä meni joku vanha trampoliinin suojaherkkä. Hei kiitos. Mietit tosta tonne ja sit tossa on komppareita, kun tossa on joku tommonen kasa, joka on menossa johonkin kaatopaikalle. Mutta tää on tämmönen kanien kaivuupaikka. Tämmönen. Ja siis tää on vanha lantala. Ja tää on niinku muuttunut jo mullaksi ja se on nyt levitetty tänne. Tässä oli nyt vähän aika sitten oli semmonen iso kasa. Nyt sit se on levitetty ja sit mä sain tähän kaneille tämän juoksuaitauksen ja ehkä aion laajentaa tätä vielä isommaksi, koska meillä tätä pihaa kumminkin on. Mä nyt haluan vaan ootan, että tähän kasvaisi kunnolla ruohoja. Tää on tämmönen, että ne uppoo jalat. Vähän, no kaneja se ei haittaa, kun ne on niin kevyitä, mutta mä en tiedä näkyykö tässä, mutta täällä on meidän kanien lempipaikka. Tää on siis vanha ulkohuussin tää, minne niinku tulis ne ihmisten tarpeet, mutta tätä ei ole ikinä käytetty. Puput on sitten kaivaa tuolla. Se on vähän jotenkin ällöttävä ajatus, kun toi on niinku vessaksi tarkoitettu ja ne kaivaa siellä, mutta ei siellä oo mitään. Tämmöstä kuuluu meille. Ja sitten muuten semmonen asia vielä, kun kaikki on varmaan nähnyt ton arvontajutun jo, niin mä siirrän sen arvonnan, että se arvotaan se voittaja seuraavalla viikolla. Koska mulla tulee ton opiskelujuttujen kanssa niin paljon säätöä, että sitten kaikki postittaminen ja lahjan tai sen arvonnan palkinnon hankkiminen ja kaikki niin tulee olemaan aika haasteellista. Niin sitten se lähetetään seuraavalla viikolla voittajalle, tai ainakin arvotaan voittaja silloin. Ja sitten mulla on nyt toivottu paljon tuossa arvonnankin, kun mä pyysin siinä arvontaa osallistuessa kertoa, että mitä parannettavaa, niin toivottiin paljon, että tulisi kanivideoita enemmän ja kanien päivä. Voi kopsu. Sä oot kyllä niin hauska tapaus. Niin. Nyt mulla alkoi naurattaa kauheasti. Mutta siis kanien päivä on tulossa. Et mä varmaan kuvailen sitä jo huomenna, että se tulee nyt ainakin tulemaan. Ja sitten kertokaa kaikki kaniaiheisia videotoiveita, niin sitten tehdään, että voin sitten niitäkin tehdä. Mutta kaneille kuuluu siis todella hyvää. Niin kuin näkyy, täällä ollaan touhuamassa. Toinen on tuolla, näkyy vähän täällä kamerassa. Dollilla on tuolla kaivuut kesken. Siellä kaivaa toinen. Voisiko katsoa vielä, että miten se Pella puuhailee. Pellan kanssa siis mä oon kisaan esteillä. Että se on käynyt kerran edellisen omistajan kanssa jo estekisoissa Iittalassa siellä, missä mäkin olin silloin. Tosin mä en tiennyt silloin tästä kanista mitään. Mutta tämmöstä siis meillä. Ja kertokaa niitä toivevideoita ja nähdään sitten seuraavassa videossa.